Taas mennyt. Mitä äijä? Moi sukki. Taas tultiin hakemaan kyytiin. Olisiko taas aika lähteä vähän perseilemään? Kassani tänne mä tarvin uuden. Ja mä saan visio, miss mä näin mun tulevaisuuden. Ei, vähän tajusin tän biisin lyriikassa. Mulla on uudet freshit kengät mun jalassa, mut mulla on tän hetken mun faijan lenkkari. Mitkä noi on? Mitkä helvetti noi on? Miten sä ees kehtaat kävellä tuolla outfitillä? Näytti helvetin hyvältä ylöspäin, mut mitkä noin puutarhakengät on? Ja mut mä tajusin sen just, että me ollaan menossa ulos ja mulla on nää lenkkarit jäljellä. Missä se taas olla? No nyt on kyllä ihan kauhean nälkä. Niin piti tulla syömään ruokaa. Jep. Lopeta toi yskiminen, kuinka kauan tarvii yskiä? Keskity sä siihen tilaukset. Joo, pistäis tuplajuusto, 4 nugettia ja 2 pirtelöä. Tuplajuusto, 4 nugettia, 2 pirtelöä, millä mallilla? Mansikka. 2 mansikkia. Löytyy mansikkia. Hyvä. Mitä löytyy mansikkia? Löytyy mansikkia. Yes, yes. Jopa tänne mansikkia vähän, ne ei tokaita. Tarvitsen sitä mansikkia koneeseen. Roope! Mansikkia löytyy 7.90. Se on erittäin hyvä. Fuck yes. Hello, tytöt. Mut mulla on nyt nälkä. Parkki. Vai mennäänkö, syödäänkö matkalla? Sä oot kuski, sä päätät. Syödään matkalla. No mä tehdään just näin. Eli sä dippaat ja mä syön. Pidä sinä turpas kiinni. Soosi on nyt polvella. Voi. Niin, ootte kysynyt tosta roadtripistä jonkin verran, että tuleeko sellainen kesällä, niin ei tuu, me ollaan intis ja ei niin paljon lomaa ei kyllä saa, että et päästäis matkaan, mutta eikä mä sitten kampasta muuten ensi kesänä. Jos ei Suomeen, niin ulkomaille. Mä laitan mun sormen dippiin. Ei nyt ihan hirveesti. Uhu, turpa kiin! Tehdäänkö Mäkkärin kanssa yhteistyö, kertaan roadtripilla, monta Mäkkärin. Ja sit otetaan alkupaino jokaiselta äijältä ja se loppupaino, kun ollaan vedetty kaljaa ja mäkkäriä putkeen. Oisko ois kova? Se ois aika hauska. Mä ajattelin linnun päältä! Se tuli tuohon! Holy fuck! Meillä on ollut kamera päällä! Mä vaan katsotaan vaihdetaan biisiä yhtenkin kosaataan. Lintu! Se oli lintu! Meillä on nyt roskat roskiin. Kello! Mä otan täällä muuta, tää on vittu kello. Meillä ei kyllä oo seinää kelloa. No otetaan se. Ja laita roskat roskiin vielä. Mitä täällä oli kello? Toimiiks se? Avaa se. Se luukku. Siis no, mitä kelloa? 8? 3? Mut tästä on varmaan batterit lopussa. Mut eiks kello ihan oikein verran? Ei todellakaan. Näyttää maille 5! Tää on samanlainen saatana. Joku heittää tätä roskiin sen takia, kun ei tästä tiedä mitä kello on vittu. Mennäänkö ajas taaksepäin? Selvä. Vittu, aamulla oli kiva. Tää suurestaan. Koska tekstit on näin. Eli kello on... Mitä? Ne orjahti noin saatanat. Se on... Mitä? No vittu, tää on ihan mikä vaan vittu kelloa. Vittu, miten pahvasti. Mennä kello, se ei enää vielä kysy mitä kello on, niin se katsoo jokainen eri aikaan. Mitä? Mut näin se on. Eli kello on. Mitä vittu? Nyt matka avas. Iltaa. Meillä on, vittu, sulla on kyllä hienoa outfit. Mitä? Ei tässä nyt liikaa tuule. No ei tässä vielä, mut menet tonne rantaan, niin siellä tuulee. Niin, on tossakin sinänsä tyyliä. Missäs me nyt ollaan muuten? Me ollaan Hiatsus ja tässä on tää tuulee. Tää on laiton alue ja täällä tuulee. Tässä on snätti vaan vetää. Mitä? Iltaa viettää auringonlaskuja. Se voi sanoa vetää. Anteeksi, olemme nyt teidän alueella. Me olemme teidän yhteistyökumppaneita, mutta hei, käykää tsekkaa wakesport.fi. Me tultiin nyt lait... Olen ollut pari kertaa. Tää on hauskaa. Tuolla on tommosia vesialueita. Tää nyt on mitenkään... Tässä on tommonen... Kertaan, tässä on. Niin, sori. Älkää alko toki itteenne. Tultiin istuskelle teidän tuoleille. Mutta täällä kyllä tuulee, että ei kyllä välttämättä tullut. Ei me kyllä tähän jää.
No niin, Puokka. Yes. Mikä on tämä lajike? Haapa. Oot oikeessa! Jep. Mä olin ihan varma, että on niin seuraava. Koska haapa on pyöreä. Juu. Mikä on tämä? Pihlaja. Aika hyvä jätkä. Tätä et kyllä arvaa. Ei mitään tietoa. Ei oo mullakaan. Tuosta olpas lukee koireen ulkoiluttaminen kielletty ranta-alue. Toi on ollut hyvä läppä. Ei oli. On. Tässä näin. Vuhu vuhu. Pingviini. Pingviini. No, onks toi auki? Kello on jotain 11. No ei varmasti oo auki. Mitä? Tuo on aggressiivinen. Ai kun sillä on poikana. Jep. Katsotaanko? FM, toi, siis ihan sairas idea. Se kävi mun kimppuun melkein äsken, kun mä tossa. Siis kävi oikeesti vähän? No, ei, mutta se tuli vähän lähemmäs, vaikka pomppis silleen suu auki. Moi ei, toi on ihan ressukka, ei mennä lähemmäs, ei kiusata. No, aan, ei, mun kesti vähän aikaa tajuta, mä ootin sieltä, sä oot hyppäämässä tonne. Me kaikki odotettiin, että sä niinku hyppäät. Ei, mut, sä, mut ei se mikään lokki, se on semmonen saatana strutsi, mikä seisoo yhdellä jalalla. Niin, heittäkää kommentteihin, seisoo teidän mielestä jotkut lokit yhdellä jalalla. Tää nyt kuulostaa varmaan täysin järjettävää, mut mä lupaan, että joku teistä on samaa mieltä, ja te ootte varmaan nähnyt. Noni. Jotkut lokit, oli se saatana joku naurulokki, joku muu lokki, joku lokki. Mitä se seisoo? No näin vittu. Mut strutsit seisoo kans. Tiiäks, niin se laittaa sen jalan tälleen sisään. Sisään? Niin vittu. Minne sisään? No, siis yhden sekaan. Niin se on yhden jalan. Se yksi vitun jalka on sisällä silloin. En tiedä lämmitteleekö sitä, että tekee sieltä. Ei, hyvää päivää, nyt lopeta aivan paskaa huumoria. Mut ei oo, ihan hyvä. Ei, tälleen näin. Millä? Mutta tossa kun sä seisoit, se näytti siltä, että sä oot hyppäämässä. Mä olin silleen, että miksi vitussa mä hyppäisin tonne veteen? Ei, mut sä olis hyppäämässä tonne toiselle kivelle! Okei, mut heittäkää kommentteja, jos teidän mielestä vlogit seisoo vielä. Mä lupaan, että seisoo vielä. Jaa, alkaa vähän ilta hämärtää täällä Hietalahden rannassa. Ne on parvi. Ei mitään, ne oli toisia tipuja. Pekka, tässä luontodokumenttina. Se oli parvi. Ei, ne oli eri tipuja. Pieni tuuli, semmonen 3-4 metriä sekunnissa. Mitä vaikutus sillä on mihinkään? Tulee vähän viileä, hiekka kylmenee nopeammin ja helvetin iso ongelma. Tiput menee vasta. Ja iltahan jatkuu sitten potkulautailun merkeissä. Ei muuta. Siis Linde. Bangerbiisi. Jake. Joo, nyt tulee copyright strikeit muuta. Mut toi on kova, toi on tämmönen bromance biisi. Se kuvaa oikeesti vähän meitäkin, tai silleen fuck yes. Siinä on vähän samaa ideaa. Niin se on erittäin kova biisi. Hyvä pojat. Hyvä pojat. Oikeesti. Tykkäsin.